No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kosonen 07. Ja nyt se kyllä tätä Outlast 2. Mä jätin viimeksi tähän ja mulla on toi Urpo tuolla kameran takana. Ja nyt mä ehkä tässä ennen kuin mä aloitin, mä testasin, että menee näin. Unforgivable. Jotain anteeksi antamatonta. Okei, mutta mitä mä sitten teen? Niinku... mennä sen tästä, jee. Tässä näkyy jotain. Oota. Unohtamatonta. En mä tiedä. Ihan sama. Mennään. Nää äänet on niin ärsytty. Tuolla mä oon käynyt. Tää, se vaan vie sen yhteen ovelle. Täällä käyty. Joo, ja tuo kamera flikkeri. Joo, tää on nostettu. Okei. Okay. Niin kato, oli tossa katossa oli reikä. Pääseks tänne? Tuolla katossa oli reikä. Missä? Oot käynyt. Tänne on kartoittu. Tuo. Nice. Pääseks tänne? Tänne pääsee! Noni. Oh god. Onkohan toi joku hiilta? What the fuck? Mikä? Mitä noin varjot on? Ja kun kutsuu omaa paladinssiin. Vaikka mulla ei oo koko peliä. Näyttää sille, terve. Joo, nätti ja ovet osa aukeella nätistä. Toi on vähän lommonen toi ovi. Fucking hell. Kiinni heille. Mä olen ihan kännis. monta viidiä oot vetänyt. Tää on ihan kännissä. Ja mä en näe ilman tätä. Jos mä menet tänne. Cool. Sä menet väärää suuntaan. Pitäis mä mennä. Fine, mennään. Tyttö. Siis ei. What the fuck? Tyyppi tuli, että moroa. Ja vittu se oli. Joo, oviki pysy siellä, hui saatana. Tuo oli ihan vitu paha jumpscare. Siis se oli oikeesti niin se nainen, siis ihmeen vampyyrin tyhmä mies. No just tämmöis mä vaatin tän. Se vampyyrin tyhmä juttu, niin. Ihminen. No just tämmöis mä vaan nappasin tän pöydän. Hei! Mut oli neljä, mä vaan painoin sitä. Mä tiedän miten saa ilmaiseksi näitä läppäreitä ja tietokoneita. Ryöstän. Ei. Ilman, että ryöstän. What the fuck? Mä tiedän. No. Menee meidän koulun taakse, sinne tulee joka päivä uusia tietokoneita ja läppäreitä. Aa. Sieltä saa ottaa. Fuck. Mä vihaan näitä venttejä. Mä en ole kyllä kerran ollut vaan venttilissä. Mä muistan sen, kun siihen tuli. No se oli silloin, mä tipuin tästä alas silloin sinne yhteen luokkahuoneeseen. Huuu, hän pitää päästä irti, pövitsin. Oh, niin. Me ollaan täällä. Me ollaan tämmöisessä kivassa paikassa. Jee, täällä on lapsia ja lelivauhe, jotka tekee unitakkuja. Okei. Okay. Joo, meille sanottiin, kun mä olin Eskarissa, niin pieniä lelivauhoja tekemässä unitakkuja. Käytkö Eskarissa? Kävin. Oot sä niin nuori? En. Aha. Tänne siis. Hetkonen, kuvaatko sä edes pleikalla? Kuvaan. Toivottavasti. Jos et silleen. Tuolta kuuluu jotain huuta. Kuulis et sä laulet? En mä kuule mitään. Niinkö se? Mulla on kuulokkeet korvilla. Okei, jipi. I'm gonna get you. Niin mä oon 100% varma, että sä tipuut. Ole hiljaa, en mä tipu. Sä tipu. Täällä on näitä ötököitä kivasti. Mä saan kuvata tonne eteenpäin.
Ei, ei, tule. Mä ainakin menisin matalaksi ja pitäisin kiinni. Mutta eikö sä oot tälleen näin? Pysy! Jee! Sano, oh, hiljaa. Sä oot nähnyt joku lako läpi pelon tästä. En mä kato Läkkö. Mä en kato läkkö. Mä en kato lakkoa. Okei, okay, niin. En kato. Mä voin näyttää mun puhelintilaukset sun. En mä jaksa. Okei, okay, miksi mä voin liikkua? Ketkä tuolla puhuu? Au. Se näyttää klonkulta. Oh, oh, fuck. Älä tuu tänne. Mikä tää valo tossa? Mikä hemmetti sä oot? Mikä syöpä sun on selässä? Teppi, sorry. Okei, okay, kuka tää North on? Momentous times are upon Urbon. Us. Are Urbon os. Us. Ah, mä just taisin, että me ollaan ylös alasin. Miten sä tipuut? Miten sä... Drop it like it's hot, drop it like it's hot. Au. Toi ei edes, sä et ollut kuinka mitenkään korkealla. Niin. Jos näit, sä olit tämän korkudella ja se vaan silleen... Joo. Mennäänkö me minne? Mä vaan menen semmoseen suuntaan, minne pääsee. Koska mä veikkaan, että peli ei ole niin vaikea, että on niin monta eri paikkaa, minne voi mennä. Tää on ihan sairaanpäivä. Kyllä, mulla sitä kulkee. Siis miksi sun pitää tehdä toi? En mä tiedä. Ehkä mä teen sen, koska yleensä tarkoittaa sitä, että mun pitää mennä jotain piiloon. Kuten jotain ihmisiä. Mulla loppuu batteri. Mä yhtä tiedä, että monta batteria mulla on. Mä vaan uijan tässä. Sulla on 3 batteria. Mistä tiedät? Koska tuon näkyy. Missä sä näet kolmosen? Tossa on 1, 2. Eikö se on se akku? Mä kuulen kun liikkuu, liikehän. Onks se batteri? Löysis mä edes batteri? Ja onks mun pakko ryömiä? Jalo! Mennä mä... vois mä mennä silleen? Tadaa! Älä tipu. Siinä auto meni joku. Älä sano. Mä näin. Hiljaa. En olisi päässyt tosta mihinkään. Mikähän me tällä metsässä on kiva olla. Niin, täällä ei ainakaan niin... Oh fuck. Joku, mä olin eilen niin joku mamutin valittaminen. Aa, tän takia pitää varmaan ryömiä. Tällainen. Oh god! Jep, oh god! Mä sain sun aivastusta. Oh. Tästä tulee mieleen vähän toi... No, Among the Sleep. Kun menee tulee mieleen. Joku lyö tätä... En mä oskaan tullut tästä. Jolo. Muakin aivastuttaa nyt, come on. Ah. Varmaan ennen kuin sä synnyit. Tyyppi vaan chillaa. Tossa lukee sickness here. God bless. Okei, okay, kiitti. Se tiesi, että mä aivasti. Se on silleen... Se oli kiva tyyppi. Alas mennään. Drop it like it's hot. Au. Sattu liikaa mun jalkoihin. Mulla on herkät jalat. Mä yhtään kuulun tässä. Joka varastaa huumeita ja polttaa niitä ja koko päivät kännissä. En mä tiedä yhtään mitä sä puhut. Hei, tässä on joku. On welcome to this place of spirit of hell. You are scared and you are sick. Hei, älä laita pois. Mitä? Tää on silleen tollei. Niin, laittakaa ihmiset sit pausille. Niin, saa lukea. Mutta ei kukaan pyytänyt ikinä. Kuka nyt niitä videota, autajasta videota ees kuttuu. Mitä sä katot? Tyyppi on tämmönen klonkku. Älä... Pitäis mä oikeesti Nää, mun pitää mennä. Mä kuulen joku toisen.
Miten menee? Ja mä en uskalla mennä näiden luo, koska mä mun tiedän, että jos mä menen tyyppien luo. Tyyppi huutaa siellä. Oh fuck, siinä on toinen. His arms are heavy. Oh shit, mitä tää on? Kanaa kalaa kai. Mennään tästä läpi. Oh fuck. Ole kuollut. Se on kuollut. En mä voi mennä. Oh fuck, mä oon kyks. Oh fuck. Et. Tule mun luo. Et tule mun luo. Mene pois. Älä koske muhun. Hukkuu. Päästä. Oota, se ovi auki. Yeah, boy. Joo. Pitäisikö laittaa? Joo, mä laitan oven lukko. Joku kriippaa tänne siis. Päivää. Oh god, mä säikin totakin. Fucking hell. Tyypit vaan huutaa siellä. Kannattaa juosta ja äkkiä. Oh no. Oh, jumpscare, come on! Mene irti. What? Se meni mua ohi. Fuck it, mä menen tänne. Päivää. Heippa. Pitäkää hauskaa, te ootte kivan näköisiä tyyppejä. Tässä on joku papru. Täällä tuli joku! Mä kuolin. Sä säikäytit mut. Come on, nyt niitä vaan tulee. Jumpscare, jumpscare, tyyppi, tyyppi. Tää ei oo kiva, mistä mä lähden? Mene kauas. Tonne en lähe, en lähe. Oh, Jesus, mä en nähnyt sua! Mä saan, tiedätkö sä saat lentää, jos sä oot mun senpai? No kiva! Okei. Okay. Heippa, mä menen ohi. Mä menen ohi. Mene sinne, älä ketään. Oh, se oli se ovi! Okei, jos te näkii sitten Urbani, se olisi hauska. Niin, mutta ku... Pysyt siinä, Jesus, tää paikka on ihan täynnä jumpscareja. Through the window! Through the wall! Moro. Oh, what? Valo. Moro, tyyppi, miten menee? Mikä toi on? Onks toi joku? Toi on ratsastaa tuolla toisella. Nice. Ja fuck. Koska se tappaa tyyppiä. Mikä ei oo hyvä asia. Oliks tässä joku kaivo tuolla? Mikä kaivo? Tänne. Oh, mene pois kiipeillä! Läpäsää tämä. Sä säikäytit mut taas. Katoa tota. Moi, mä haluan olla sun kaveri. Okei. Okay. Oh Jesus, minä mä meen? Pääsin, oot hän. Kossu, sä säikäytit mun niin monta kertaa, kaksi kertaa, että mä olin ihan silleen. Kuinka moni tyyppi tätä videoa katselle, sä oot säikähtänyt? Kossu, mä olin just silleen tälle, kun sä säikäytit. Kuinka moni tätä videoa aikana säikähtänyt? Mennään tänne. Sä säikähtit niin pahasti, että sua No ku, säikähän mä tai ilmoitin, että tulee kuiva kurkku ja lasit taas tippu. Älä sano, että joku fenaa mua tuolla. Okei, okay, kuinka monesti te ootte säikähtänyt tyyppi? toi on niinku urpa, kun se on tolleen bileettänyt sen jälkeen. Oh, no mä tää! Oh, ne ampuu mua! Nää ampuu tommosella nuolilla, minne mä meen, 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 täällä pusikkoa, pistä mennä piiloon, pusikkoa. Shhh, turpa kiinni.
matalaksi. Ihan matalaksi. Shut the fuck up. Nyt ollaan hiljaa. On no. Mä en näe mitään. Se valo. Hyvä, että se valo kertoo, missä no. Okei. Kukkuu. Se tulee tänne. Kato noita. Toi tommonen minityyppi rattistaa tommos toisen. Vitsi cool. Et näe mua. Ne tuli jostain placeista. Elikkä mä veikkaan, että mun pitää mennä sinne placeen, mistä ne tuli. Eikö se yleensä mene silleen? Joo. Ootsä vähän pelaavissa? Ainakin Outlast 1 se meni silleen. Niin. Kun se Timo Soini. Timo Soini. Tää on... en mä tiiä. Oh fuck, et tuu tänne. Se ei oo Timo Soini, vaan se on... Pasi Niinistö, eikö mikä se on? Pasi Niinistö. Se on... joku, jonkun Pasi ja Sauli Niinistö. Tossa on Sauli, ja sit tossa on niinku se Pasi. Ei, kun tossa on Sauli. Ja tossa on Timo. Siin, Timo. Fuck, te menette sinne, minun pitää mennä. Oh fuck, et nää mä. What the fuck? Tää vaan heilu yhä saakelisti. Tedeas. En mä voi zoomaa tonne. Mene eestä, mun pitää mennä sinne. Nyyles, kiles, kiles. Et. Tyyppi. Fuck tää heilu. Missä? No tossa. Juoksee. Oh, musiikit tulee. Jostain se perää. Koulu alkaa, kello on 10. Kymppiin kun tulee kouluun, se on kivaa. Sitä ennen käy aina kaupassa. Hei, Kossu! No? Tai no, en mä sulla, en mulla asia. No, en mä tiedä, paljon kauan pelannut. Tästä näkyy 18 minuuttia. Joo, vielä vois vähän. 30 minuuttia kivaa. En mä. Nyt sä leikkelet siitä pois. En mä leikkele tästä paljon pois, kun tää on ollut tämmöstä, koko ajan tämmöstä. Niinku en mä jäänyt jumiin mihinkään. Niin, tää ainakaan oppi hirveesti. Täällä ei ollut mitään. Fucking hell. Tää on tosi outoa, kun me sinkoillaan paikasta paikkaa. Tää on box mesut. Ei, kun tää tyyppi on niin sekaasi. Niin, joo. Ei, kun siinä on se Timo Soini ja vieressä on Niinistö. Hehehe. Hehehe. Oo, tää peli. Oo, laitetaan silleen, että se niinku näkyy. Okay. Interact. Tää näyttää mikä tää on tää. Mä en muista sen pelin nimeä. Mä tiedän sen, mut mä en ikinä pelannu. Panoliin. Okei, okay, se voi lukea jos haluaa. Mä vaikka et se on tärkeä tarina, mut kun lukeminen on perisestä. Niin. Patterita ei. Pelan. Ota patteri! Ei siellä ollu! Aha, mä kuulin sanoin, että patteri ei. Niin joo, tietenkin mä kieltäydyn pattereista Outlastissa. Mä kieltäydyn. Tietenkin, kun sä vaan lopetat pelaamisen viime minuutin jälkeen. Niin, koska mä taas kohoutin. Me tultiin tänne, mutta täällä ei ollut mitään. I poop my pants. Mikä vittu se oli? Joku avasi ove. Joku on muuva. Ei tietenkään avaudu. Jos mä kertoo sulle hyvän biisin. No. Ima pistää pataa. Koko, okay. Koko versio remix. Joo, kaikki menee tsekkaa. Joo. Kirjoittakaa ima pistää pataa. Ja sit ylin vaihtoehto. Tänne. What the fuck? No niin. Juuri. Sä oot ihan kännissä tyyppi. Tuu tänne.
Toi biisi sitä trailerista. Mikä? And he's looking down in love. So be careful with your eye, what you see. Hands what you do. Let's mennä. Ja mä oon taas täällä. Kuka hitto sun vieressä oli? Ei ole kuka. Siellä oli joku nainen. Okei. Okay. Joo, mutta ehkä mä jätän tää jakso tähän. Tässä on perusti jumpscareja. Mutta jos tykkäsit, niin tykkäätkää tilat kaiken nämä saattaa lisäämään kossunut. Niin saisikö moro loppureijähys? Hiljaa. Fuck you.